Morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa uuden Fövinon pariin. Tänään avataan parit playerpekit ja mennään pelaamaan yksi peli VL. Eilen perjantai-illalla airdroppasi uuden Football Day-tiimin, tiimi kakkonen, ja täytyy sanoa, että tämä tiimi kakkonen on kyllä paljon säväyttävämpi kuin se ensimmäinen tiimi. Tuolla on paljon enemmän mielenkiintoisia kortteja ja niitä lähdetään nyt katsomaan tuolta playerpikkien muodossa, että josko niitä saataisiin vaikka nostettua muutamat. Eli tossa se tiimi kakkonen näkyy. Ja mitä tuolta nyt niin kuin oikeasti, jos mietitään heti, että mitä menisi tiimiin, niin Modricia voisin ehkä jopa testata, jos saisi linkit kuntoon. Aouar menisi ehdottomasti kokeiluun, Paulinho menisi kokeiluun, Traore, sitä olisi mielenkiintoista testata. 5 skillit, 4 weak footi, niin sitä olisi kyllä ehkä mielenkiintoista testata, mutta mä valitin, että kenen tilalle mä sen mun hyökkäykseen laittaisin. No, se olisi Neymar tai Mbappe, aika varmaa. Emre Can menisi myös kyllä testiin, jos saisin linkit sille hoidettua. Tomori menisi tiimiin. Mä uskon, että toi Tomori ei sekoile niin paljon. Atal menisi tiimiin. Toiseksi CMX. Kentti Bernades ja Günther on sitten... sanotaan... Sterling, Modric, Kent, Bernes ja Günther, ne on sellaisia pelaajia, kelle mä en ehkä löytäisi niin paljon käyttöä. Ja ehkä Emre Can liittyy siihen seuraan myös. Ne on ehkä semmoiset pelaajat, että Aouar, Paulinho, Traore, Tomori, Atal. Ne on ehkä semmoiset 5 pelaajia, ketä mä eniten noista toivoisin. Ja sitten noin 6 muuta, niin ne on hyviä myös, mutta niillä mulle ei ehkä löydy niin paljon käyttöä. Joten lähdetään katsoa, aika 15 playerpikkejä mä tein. Mä käytin 30 tonnia coinsia näiden pikkien tekemiseen. Mulla on klubissa edelleen pelaajaa käytettävänä, mutta mä vaan en haluaisi tyhjentää mun klubia ihan kokonaan näiden tekoon, niin ostin sitten tätä varten pelaajaa. Joten lähdetään katsoa 15 playerpikkejä. Saatko yksi footbirthday-kortti? Mä olisin järjettää mainiosti. Ja mielellään joku niistä 5 herkkupelaajasta vielä. No, aloitetaan Inform 84 Mario Fernandesilla. Ei missään nimessä mikään huono aloitus. Erittäin, erittäin hyvä itse asiassa. Olisi ollut paljon huonompikin. Ja tosiaan sitten kun nämä playerpikit on avattu, sama kuin siellä on 85 Wijnaldum, niin mennään pelaamaan yksi peli VL. Katsotaan, että miten siellä sitten sujuu. Ja tänään illalla näillä näkymin on tulossa meikäläisen Twitchin puolelle VL-liveä. Se on vielä vähän auki. En lupaa mitään, mutta niin HPK:n pelin jälkeen olisi tarkoitus vähän pelailla VL siellä Twitchissä. Jotenka mä koitan muistaa tällä kertaa linkata se mun Twitch-kanavan videon kuvaukseen. Jos en muista, niin kysykää kommenteissa. Ja semmoista olisi tosiaan tarkoitus tänä päivänä ehkä tehdä, mutta sitten tosiaan vasta illemmalla. Niin nyt kuitenkin ajattelin myös, että tänne YouTuben puolelle ei ole hetkeen tullut gameplaytä, niin tehdään nyt myös tännekin. Ja pikit nyt toistaiseksi niin ollut puolittain hyviä. Tää sivu varsinkin, 83, 84 Inform, 84, 85. Mutta sitten on kanssa tullut 281, ja ei vieläkään Football Day-korttia tarjottu. Eikä tarvita vieläkään, vaan tarvitaan vaklikkia. Tässä tosta vielä toi viimeinen tän sivun playerpikki, koska tää sivu taitaa olla aika huono. Joo, tää sivu oli kyllä erittäin huono. Otetaan tosta... Otetaan Hames ja toivotaan, että se ei ole Ultrareen duplikaatti. Se on, no. Sitten mä kertaan se uuteen playerpikki. Ei siinä ole sen kummempaa. Tosta noin uutta auki. Telles 84, ihan solid. Mutta kyllä mä... en kyllä jää häviölle varmaan tämän Mario Fernandesin takia. Joo, mä oikeastaan tämän ansiosta jo pelkästään tein voittoa näistä pikeistä. Mutta joo, no mennään eteenpäin. Toivottavasti saataisiin nyt jotain... Tää Icardi on Untrarelle duplikaatti. Ja sitten tässä olisi tässä on nyt kyllä paha valita itse asiassa, mutta ehkä mä otan Douglas Costa. Mä veikkaan, että SPCissä, mitkä vaatii kemiaa, niin tää Costa tulee olla aika arvokas. Vaikka niin olisi Darderkin, mutta se on vaan 81 overall, niin otetaan Douglas Costa. Yllättävän hyvä valinta oli siinä kuitenkin. 5 pikkiä vielä jäljellä, come on. Yksi footbirthday-kortti, yksi vain. En enempää pyydä. Savitzer, 83, ihan ok. Come on, 4 vielä jäljellä. Come on, jei. Anna mulle footbirthday. Torgan Hazard ei ole ihan footbirthday-kortti kuitenkaan. 3 jäljellä.
come on, hiertää vähän käsiä. Mun, no, 86 komes, ihan hyvää settiä, niin kuin sanoin. Mutta ei mitään pankin räjäyttävää. Come on, kaksi vielä. Olisiko mitään enää? Come on. Ai, ei tule, tulee näitä duplikaatteja. Akuna taitaa olla Untrade-duplikaatti, jos se ihan väärässä on. Tosta viimeinen. Olisiko mitään? Valitettavasti jäädän ilman birthday-pelaajaa näistä pikeistä, mutta katsotaan vielä tämä tilanne. Joo, okei, okay. Käydään kerättää Akuna ja Rodriguez. Vielä yhteen player-pikkiin. Akuna ei ole niin vörttiä käyttää tähän, mutta se nyt on mitä se on. Sieltä myös Elinalla tuli uusi objektive, tuli uusi SPC. SPC:stä tuli Dimitri Payet, se ei ole niin mielenkiintoinen kortti. Ja tota, sitten toi objektive Chaudhuri, sekä ei ole niin mielenkiintoinen. Ollaan ihan rehellisiä. Ja tosta saadaan viimeinen pikki tehtyä. Lähdetään Hakuna ja Rodriguez klubiin ja tosta noin viimeinen pikki auki. Se on Szczęsny. Ei saada Foot Birthday-korttia, mutta muuten mun mielestä ihan hyvät pikit. En lähde valittaa. Kyllä me tehtiin voittoa tosta. Ehdottomasti. Just nyt ei oikeastaan mitään SPC:tä, mihin mä näitä heittäisin. Mutta tänään illalla on ilmeisesti tulossa Renato Sanchezin Foot Birthday-kortti. Ja jos ei maksa liikaa, niin siinä voi olla kyllä uusi tulokas, koska Renatolla on ensinnäkin loistavat linkit, meni siellä loistavasti mun tiimiin, ja se tulisi olemaan ihan sairas kortti, jos se sen saa. Paljon on huhuttu, että se olisi sen saamassa, niin luotetaan, että Renatolla on tulossa Foot Birthday. Jos se ei maksa ihan liikaa, niin mä kyllä varmaan teen sen. Mutta mä pelkään, että se hinta tulee olemaan niin suolainen, että mä ehkä jätän sen jopa väliin. Mutta se nähdään sitten aikanaan. Nyt mennään kuitenkin pelaamaan yksi peli VL, katsotaan mitä tästä tulee. 9-1 tällä hetkellä VL-rekordi, pelasin eilen 10 peliä, ainut häviö. Sen pelin olisin voinut voittaa, mutta en voittanut. Ja sitten oli myös kaksi sellaista peliä, mitä mä voitin, mitkä olisin ehdottomasti voinut hävitäkin. Tasasta on ollut tässä VL:ssä ja kyllä täytyy sanoa, että tuo Kleiber on ihan hiton hyvä toppari. Sitä kyllä en haluaisi lähteä hirveästi muuttamaan ja nyt muutenkin just en haluaisi ihan hirveästi lähteä muuttamaan tiimiä tässä niin tulevaisuudessa, koska mulla oli se, kun mä menin 28-2, niin mä jostain syystä lähdin muuttamaan sitä tiimiä yllättävänkin paljon seuraavaan VL. Jos löytyy voittava tiimi, sitä ei kannattaisi hirveästi vaihtaa. Et just elämä nyt, otan tässä nyt lähitulevaisuudessa jotain hullittia tai vieraa tai birthday Renatoa tai jotain muuta, semmoista ihan uskomattoman hyvää korttia jostain paketista, pikistä, SPC:stä, niin ei kannattaisi ihan hirveästi lähteä kyllä jengiä muuttaa, että tämä tuntuu nyt toimivan ihan hyvin. Sitten jos ei toimi, niin sitten on tietysti asia erikseen, mutta tällä hetkellä tämä toimii ihan ok, ja no, sieltä sitten heti meinaa vihu tähän maali. Pitääkin alkaa vissiin keskittyä. Keskittyyn taas, kun on peli käynnissä, koska muuten käy sitten tämmöisiä juttuja. Annetaan tyhmiä syöttöjä ja annetaan vihulle sauma. Sauma maalin tekoon, Maldin ja Kleiber, haloo. Siellä on peli menossa, pojat. Siellä on peli menossa. Hyvä haku, mutta Ricardo Pereira, Herrera, sitten Davis, loistavaa katko. Alfonso painaa. Rolle keskellä. Ai. Tuosta Essienistä täytyy sanoa, että siihen mä en ole ollut kovin tyytyväinen. Vähän pettynyt tuohon Essienin korttiin. Se ei ole ihan niin hyvä, mitä mä odotin. Ai. Kyllä nyt niinku pelattiin sitä niin. Hierottiin ja väännettiin, mutta ei saada palloa siitä sisään. Voi hitto. Siinä oli ihan hyvä hyökkäys, mutta pelattiin se vähän ehkä huonosti sitten. Nyt on sit joka puolelta tulossa pelaajia läpi, mutta Kleiber hoitaa. Ja Neymar työstä. Ei, miten Ricardo Pereira voittaa tu. Voi. Alfonso, on se iso. On se mörkö. Paitsio, piru. Piru. Vähän tyhmä haku, voi että. Tossa huonosti liikutin pelejä. Ne ei haittaa, Neymar liikkuu loistavasti. Hakee rollen, ja rolle tekee.
Näin. Mä oon alkanut keskittämään enemmän ja enemmän tässä pelissä, varsinkin tuolta Neymarin laidalta, koska mä tiedän, että jos tämä äijä vaan on niin fiksu, että se menee boksiin, niin siinä on iso sauma, että se löytää itselleen tavan joko päällä tai jalalla tehdä maali. Tuo on niin mörkö lappu. Et sitä kyllä voi kokeilla ihan hyvillä mieli. No ja hankalia, kun noissa tilanteissa ei oikein ehdi enää niin kuin pääsee maalivahdin ohi, koska se maalivahti on niin lähellä siinä. Kleiberilta on loistava blokki, nyt ollaan hätää kärsimässä. Todellakin. Kleiber hoitaa ja ei anna edes kulmapotkua. Kleiber on, se on niin loistava mörkö, että ei anna viulle edes kulmapotkua. Ja nyt De Jong seikkailee ihan miten sattuu. Nyt Kleiber hoitaa. Maalivahdille rauhoitetaan vähän. Ja Rollelle pallo. Huono pallo, mutta se tuli Rollelle ja Rolle puskee nyt kyllä huonosti. Loistava pallo. Tossa mä ehkä, mulla kesti liian pitkään jopa tajuta toi tilanne, että Rolle on tuolla vapaana. Mä en huomannut sitä tarpeeksi aikaisin. Mä odotin siinä kyllä vähän liian pitkään, mutta onneksi Rolle ei ehtinyt paitsi jo. Tossa kyllä vähän meikäläisen huonoutta, että huomasin Rolle noin myöhään tuolla loistavalla paikalla. Nyt taas vaan puolustetaan, Maldini hoitaa, loistavaa. Mut legit kyllä sanoisin, että jos vihulla olisi vähän parempi tiimi, niin kyllä tämä olisi paljon tasaisempi peli. Et se on aika tommonen perus valjujengi, niin se ei hirveästi anna niinku haastetta tälle mun tiimille. Kyllä mun tiimi on paljon parempi, mutta pelannut siis kokonaisuudessaan hyvin. Et kyllä tässä on joutunut oikeasti keskittymään tähän tekemiseen. Nyt sitten kickoffi pois. No Kleiber hoitaa. Ja sitten mä annan tohon syötön. Mitään järkeä antaa tohon syöttöön. Onneksi Michael on hereillä. Mutta siis tossa taas nähdään meikäläisen huonoutta. Ei tommosia syöttöjä voi antaa. Mallini hoitaa ton. Nyt kun tää puoliaika vaan hoidettais loppuun kunnialla. De Jong. Hyvä De Jong. Ja sit mennään. Vielä mennään. Neymar. Hakee sinne Pele. Ei. Tuomari, et sä voi viheltää tossa. Kuitenkin vihelät puoliajan tähän nyt heti. Neymar. On Neymar. Ja Rolle. Suoraan Loriksen syli. Mutta ihan hyvä puoliaika. Kyllä mä oon tyytyväinen tuohon suorittamiseen toistaiseksi. Hallittiin peliä ja se näkyy. Mä todella tarkasti. Ei anneta vihulle mitään ilmasta. Onneksi oli maksimin weak footilla. Koska muuten tossa olisi voinut kärkkyä pelösti. Maksiminin weak footti pettää. Mielenkiintoinen setappi. Tossakin mä luin ton oikein, että se syöttää vielä Kevinille, mutta en vaan liikuttanut sitten Maldinia kuitenkaan ihan oikein, että mä olisin saanut estettyä tuon. Ja Kleiber hoitaako? Ei tarvi hoitaa, Alfonso auttaa. Mutta täällä joukkueessa täällä autetaan toisia. Ei jätetä kaveria pulaa. Ja Rolle voittaa pääpallo. Ja Peleiltä hirveä tatsi. Ja tässä nyt vähän niin kuin on semmoista, näkee, että on päivän ensimmäinen peli. Tehdään tyhmiä ratkaisuja. Maldini, hyvä. Ja sit mennä. Mennäänkö me oikeesti? Mennään. Vähän vaan käynnisteltiin hetken aikaa. Ja sit mennä. Takaviisto Essien. Essien, haloo! Mihin sä meet? Chambrotta hoitaa. Jos muistan, niin katsotaan pelin jälkeen vähän mun pelaajien statsia. Mä en niitä vissiin esitellyt hetkeä. Pele ja Ronaldo, niillä on ihan pirun hyvät statsit, mutta Mbappella ja Neymarilla ne on valitettavasti vähän heikommat sen takia, kun ne tuolla laidoilla pelaa, niin ei oo aina tuo pelin keskiössä, niin kuin Pele ja Ronaldo on tässä pelissä ollut. Ja tässäkin pelissä, kun katsotaan, ketkä on maalit tehnyt, niin siitä se taas nähdään. Mutta sekin, Rollen eka maali tuli Neymarin loistavasta keskityksestä. Että kyllä nuo laitakymit vaan, niin kyllä niilläkin on iso rooli tässä systeemissä. Vaikka se ei aina tilastoissa ehkä näkyiskään niin selvästi. Ja tästä rakennetaan. Tehdään neljäs. Me halutaan neljä. Tossa syötössä ei ollut mitään järkeä. Siis tossa mä vaan painoin X:n pohjaa, vaikka mulla ei ollut mitään ideaa, että kenellä mä tarkalleen syötän. Tossa oli kyllä semmoinen kunnon hakemalla haettu syöttö. Tossa ei ollut mitään järkeä. Mulla oli kaikki
kaikki pelaajat, ketä tuossa olisi voinut saada pallon, niin ne oli merkattuja ihan selkeästi. Mulla kävi tuossa iso tuuri, että mulla ei käynyt huonommin tuossa. Toi oli todella tyhmä syy, että noita ei tasaisemmissa peleissä pitäisi antaa. Tää nyt on vähän mitä on, kun tää peli on aika lailla taputeltu tää peli, niin ei ole niin väliä. Mutta tasaisemmissa peleissä tommosia ei kyllä voi antaa. Ei mitään järkeä tommosissa. Pitäisi vaan fiksummin grindata, eikä hakea tommosia. Hyvä katko Essiä niiltä. Ei kuitenkaan riitä. Te on vaan ottaa sen pallon. Zambrotta hoitaa maksimini. Nui. Ja sit mennään. Ja pelejä läpi. Ei oo paitsi. Ja rolla tekee. Ja noin, se on 4-0. En kehtaa nyt enää tuulettaa, kun tää nyt on mitä on. Vihula ei niin hyvä tiimi, niin nyt en kehtaa heittää sambaa, mutta sen sanon, että jos tänään tosiaan Twitch-live pärähtää päälle, niin siellä sitten tanssitaan sambaa koko porukan kesken. Jälleen kerran. Tosta noin. Ja noin, ja Mbappe. Ja noin, se on 5-0. Kyllä, ihan kiva aloittaa päivän voitolla. Se maistuu erittäin hyvin. Ei ole parempaa tapaa. Aloitetaan päivän voitolla ja saadaan ihan hyvä fiilis tästä. Sitten kun mennään jatkamaan pelejä. Mä varmaan pelaan tässä jonkin verran pelejä kanssa niin ennen sitä striimiä. Ainakin 2-3. Mitä mä viime striimissä pelasin viime viikonloppuna? Mä pelasin 7 peliä. 6-1. Taidettiin vetää siinä sitten livessä, mutta 5-0, rollalle hattu. Se nyt ei ole mitään uutta, mutta tässä nyt voidaan katsoa pelin statsit, niin joo, Mbappe 1, peli 1, rolle 3 ja syötöt. Tästä sitten taas näkee, ja mä pelaan tuolta Neymarin laidan kautta aika paljon. Miksi? Koska sitten taas oikealla laidalla piikissä on rolle. Niin se pystyy hyvin leikkaamaan sitten tuohon, ja pelelle 2 syöttöä. Eli Neymar rolla plus 1, Mbappe 1 plus 0, eli tästä se taas nähdään. Nuo kaksi kaveria ei vaan pääse niin paljon tehoille kuin muut. Ja se on valitettavaa, mutta jonkun pitää tehdä se uhraus, jonkun pitää olla se pelin luoja. Ei kaikki voi olla niitä, ketkä pääsee aina niihin kirkkaimpiin valoihin. Neymar ja Mbappe valitettavasti jää noitten kahden ison monsterpelaajan varjoon. Et tästä nyt voidaan nopeasti katsoa toisiaan vähän statseja. Davies 281 peliä, ja noisin statsit vaan menee vähän huonompaan päin koko ajan koska ei ole tosiaan nyt se ei taas ole keskentällä mulla, niin se menee vähän miten menee. Mutta tosiaan, pelejä Ronaldo. Peleilläkin yllättävän heikot statsit. Pele missaa yllättävän paljon paikkoja. En tiedä mistä se on. Tossa äsken näytti sen finesse. Mä en tiedä mihin se oikein suuntasi sitä, mutta kuitenkin reippaasti yli piste per pelitahtia, niin se on kuitenkin ihan positiivinen juttu. Tai oikeastaan ei ole edes niin reippaasti, kyllä siinä olisi vähän parantamisen varaa. Mutta rolle, kuningas. Tiedän, että jos taisi jonkun vielä paremman pelaajan käsissä, vaikka jonkun sanotaan, että annettaisiin tälläkin Kossulle tai Krompelle tai Jakurille tai Zinjulle tai ketä näitä hyviä suomalaispelaajia nyt onkaan, niin jos ne saisi tämmöisen käsinsä, niin niillä olisi huomattavasti enemmän maaleja kuin meikäläisellä. Mutta niin, mä oon ihan tyytyväinen noin statseihin, että edelleen yli 2 pistettä per peli rollella, niin se maistuu erittäin hyvin. Ja Neymarillakin, sillä on yllättävän hyvät statsit vielä sen takia, että se pelasi alkuun mulla strikerina, kunnes sitten mä sain tuon pelen, ja silloin sitten Neymar siirtyi laidalle. Ja Mbappe tosiaan, niin se on jäänyt vähän varjoon, mutta niin se on pelannut koko ajan laidalla mun mielestä, ja no joo, ei siinä. Eikö mä pistä tämän video pakettiin? Tästä tulee muuten ihan liian pitkä. Oikein paljon kiitoksia katsomisesta. Pistäkää kommentteja, jos te olette availleet playerpikkejä tai paketteja. Ootteko saaneet uusia footbirthday-kortteja? Pistäkää tulemaan kommentteihin. Miten on vielä alkanut? Pistäkää sitäkin tulemaan. Tämä video on kuitenkin tässä. Me nähdään mahdollisesti tänään illalla tosiaan Twitchin puolella, live-streamin parissa. Kuitenkin siihen asti mun puolestaan. Morjes!